No yleisilme, kaikki niin kuin sille, että onko joukkue alistunut tässä. Me ei nyt ole taisteltu viime aikoina ihan riittävästi. Ja tietysti se, kun onnistumisia ei ole tullut, niin kasvaa se vähän niin kuin tietty tuska siellä. Ja tuska ja se niin kuin näkyy vähän sitten, lannistuu pikkusen helposti, mutta että pitää niin kuin pikkupalasista alkaa niin kuin nousemaan sieltä ja niin kuin nauttia hommista ja kättä pystyy ja että siihen usko, että tullaan tältä vielä. Ja, että ehkä se on ollut hieman semmoinen alistunut, että sille meidän on tehtävä jotain ilman muuta. Isko! Vanha vitsi. Olo on niinku jyrän alle jäänyt. Kuri pois. Insinööri vetää. Huijale. Vittu, tuosin mun pelipiiri. Sulla meni niin. Kausi alkoi ihan hyvin ja oli ihan tyytyväinen omaa peliä ja mun mielestä joukkueenakin ihan hyvin, mutta sitten on tullut ailahtelu, että välillä pelataan yksi jakso hyvin ja muuten huonosti. Tasaisuutta tarvitsi. No niin, 11 peliä takana ja niistä onkohan 9 pistettä. Ja et se on niinku pisteiden valossa auttamattomasti liian vähän sen, että parempaa on niinku haluttu, mutta ei ole pystytty. Ja meidän niinku, sanotaanko ongelmat, että alkukausi niin lähti siitä, jos lähtee miettimään niin kiteepeliä, niin se rullasi hyvin. Me saatiin paljon tilanteita ja toinen peli Nurmassa voitettiin ja tuntui, että saatiin hyvää lähtökautta. Ja sitten meillä alkoi pienet vaikeudet tuolla ulkopelissä. Me tehtiin paljon niin kuin aika helppoja virheitä, annettiin harhaheittyä ja sitten meidän ulkokenttä vähän niin kuin, tuli levottomaksi. Ennen kaikkea meillä saumoja puhkottiin ja ei päästy niin kuin hyvin pelaamaan. Ja mitä pitemmälle tässä on mennyt, niin me on takuttu taas tuo sisäpelin kanssa, että ulkopeli nyt viime aikoina, niin Anssi ja Keesi on alkanut pelaamaan kakkospuolella takatilannetta hyvin ja sitten tuo sisäpeli on ollut erittäin vaikeaa, että meidän lähtötilanne oli siihen, että me pompotetaan ja tänä vuonna vaihtoja ja ne ei ollut niinku ruudussa sinne päinkään ja sitten me muutettiin vähän pieniä kovaa peliksi ja se ei niinku ollut luonnollista meille ja että se on ollut niinku rauhatonta se meidän sisäpeli, että eiköhän palata niinku aika perusasioihin tässä, että tehdään sitä, että esimerkiksi Hakliini niin lyö pomppoa ruutuun ja sitten joku voitetaan tai hävitään niiden kautta, että vähän turha vaikeaksi on tehty nyt itsellemme asioita. Että ei ole kuule nyt tuuriakaan. No, tällä hetkellä mennään vähän syvissä vesissä joukkueen kanssa, että ei ole tullut pisteitä siihen tahtiin, kun oli ajatus ja olisi tarve ollut, että tappioita tulee nyt liikaa eikä pisteitäkään oikein meinaa irrota niistä tappiopeleistä, että sen puolesta vähän vaikeeta on ollut tällä hetkellä tuo peli ja nyt on vaan lähettävä sitten perushommien kautta vaan rakentamaan taas uudestaan. No sehän tietysti jokainen henkilökohtaisesti miettii niitä omia parhaita apuja ja suorituksia ja ratkaisuja ja sitten ihan sitä kautta niin kuin jokainen nostaa omaa henkilökohtaista panostaa joukkueen eteen, niin sitä kautta se sitten kertaantuu ja koko joukkueen taso on parempi.